Suurimmalla osalla ihmisistä on kuitenkin ihan erilaisia mielenkiinnon kohteita ja ei jengi niinku halua myrkyttää itteensä, mikä on tietenkin niinku normaalia, että on niinku siinä ns. Luontaisessa tilassa luomuna. Jengillä ei varmaan ole niinku yksinkertaisesti minkäänlaista tarvetta siihen päihteet, kun ei sitten yksinkertaisesti ylipäätään ole ihmisille niinku minkään juttu sitten. Et jengi saattaa ehkä jo joskus juoda jonkun juoma tai juoda jopa 2, mutta sitten voi ihan hyvin olla juomattakin. Tai että niinku polttaa se spliffin tai sitten on polttamatta. Mutta näin niinku on millään tavalla niinku varmaan suurimmalle osalle niinku sellaisia minkäänlaisia juttuja, että ne jollain tavalla sitten sen kautta alkaisi pyörittää ihmistä tai sitä elämää. Luulee, että niinku suurimmalla osalla ihmisistä se suhde päihteisiin on kuitenkin tällainen. Mutta sitten on se jengi, joka on kyllä niinku, ainakin Suomessa nähdäkseni melko iso jengi, ketkä on sitten enemmän tai vähemmän persoja näille ja joille nämä päihteet on sitten tärkeitä. Ja juuri tähän jengiin kuuluin sitten itsekin tietty silloin junnuna melko pitkään